tästä Almeesta saankin hyvän vauhdin. Huh, olipas se lähellä. Vaikka Alamäestä saisinkin hyvän vauhdin, on muistettava, että heti alikulun jälkeen voi olla pyöräteiden risteys. Minun on hiljennettävä ajoissa, jotta ehdin nähdä, tuleeko sivuilta pyöräilijöiltä. Tarvittaessa minun pitää pystyä pysähtymään. Väistään tuolta oikealta tulevaa pyöräilijää. Varmistan vielä, ettei vasemmalta tule ketään. Vaikka sieltä pyöräilevien pitäisikin väistää minua.